Ai. Mä en pääse sinne kun toi vitu haija on tossa. Mitä vit? Tästä tuvan täältä on hauska. Oi shot. Mä en ota yhtään foidamaan tosta. Mut on niinku price to performance. Tää on liian koisu tää mesta. Kato, maali, finish line. Sit sun pitää hyppää ja mä hyppään. Hyppy. Testaan hyppää. Joo, mä pääsen ihan vitun korkealle eteenpäin vielä. Mene vähän eteenpäin. Varmasti joku tää oikealla oleva vuori on joku asia. Joo, siellä on tommonen juttu. Ai vittu, oi jumalauta. Ei kun sama. Perseessä actioni. Holo on. Jaapo. Edu. Nice. Edu. Nice! Edu, ei! Edusin. Noissa hittiin. Joo. Tää vaan ball chase. Tänne tähän. Mitä vittua? Mitä vittua? Tää et mä vittu. Se ei halua tulla tähän. Ja sulle. Oi, mikä wizard flikki! Mä voin klippaa, mutta oli hieno. Oliko pommi wizard flikki? Hätäilee. Mä voin mennä. Hyvä passi. Vitun crazy. Se vaan sisäs. Ei. Ei. Mä menen tähän. Ei! Oi mitä? Niin mulla ei siinä. En mä ostanut kun ei oo tullu kauppaa. Ei vaan tournamentistakin saa siitä. Tää helvettiä. Nyt oli jo lähti heti pois. Sori. Semmonen 750 wattinen 80 €. Oi. Keyplay. Ei, keyplay. Ai tripla täppi. Se oli vähän matala, mut on tää nyt sentään tripla täppi. Ei mä otan nää tästä. Mä menen. Fakings. Tää on tosi paha kun sä... Fakings! Joo! Okei. Toi oli likanen. Oli hieno, se ei ollut kyllä vai? Sanoiko se just, et se... Joo, mä oon huono. Okei, päästi sulle. Pääsi. Ja se menee noin nopeasti. Tripla pinki. Mega pinchi. Nyt et jalat taas laidaan. Oi vitsi. Syöttö. Nyt miehet jalat ihan paskaks. Oi. Vervata. Joo. Mä menen tähän. Liian Onks toi tarpeeksi hyvä? Okei, se ei oo science. Nice. Oi. Ei mitään vetää tätä. Mikä vittu toi crazy? Jos mä olisin ollut oikees paikassa oikeeseen aikaan. Please. Ei! Please. Ai poppi, korkee. Mä vedän tästä. Mun itselleni seinää ja tästä.
oli hyvä suukka, se oli ihan vitun hyvä. Mä pidin ihan niinku pelasin ihan vitusti aikaa, yritin feikkaa niitä. Eteältä. Tai GTA. Minä kattoo. Mikä pumppaa. Saada sitten boosti. Nice. Oli ihan vitun lekonaista. Pitää olla kyllä tosi tarkkoja. Et mäkin jos rupeaisin tätä overclockaa, niin pitäis kattoo kaikki lämpötilat ja clockit. Kun siinähän ainoa rajoittava tekijä näissä 30-sarjan näyttiinkö kun overclockaa on, niin just tää lämpötila. Hyvä. Hyvä. Okei. Huh. Nice. Então toma, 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 pepeca pede leite. Então toma, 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 Hyvä boosti. Täppään sitä. pepeca pede leite. Alkaa. Então toma, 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 Jeesus, meinasi. Vai pinpointti, okei. pede leite. Então toma, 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 Miksi mä niinku... Oli niinku legit sä osuit siihen. Mulle oo. Kyllä tuli vaan niin vitun myöhään. Päässin. Mahti. No. Saadaan ehkä tää. Vitun liian. Ei! Ehkä vai? Sä menet? Crazy. Tekee. Ah. Mä otan, että se menee pois ja sit mä niinku siklaan sen Joo. bamhalliin. Kato mua. Mitä vittu? Mä pääsen täältä pois. Komforttia. Börvi. Tännekin tulee börvi. Pitäis vaan laittaa sinne vittu Tännekin korjat tulee voi yksi börvi. hiilaa. Se on. Tänne ylöskin tulee yksi börvi. Barbebearit. Crazy. Mutta mä teen shooting flooria tähän nopea. Shooting floor. Ja vittu. Jumala.